Tuodaan keppi tähän eteen. Lähdetään nouseen varpaille. Kantapäille avataan. Yhteen, varpaille. Kantapäille auki, yhteen ja ylös. Just näin. Jos ei jotain pysty tekemään, niin sitten vaan pitää pienen breikin tai vaihdetaan vähän liikettä. Tää joutuu vähän vääntämään niitä lonkkia auki. Meillä on samanlaiset. Hyvä. Sitten pikkusen koukistetaan polvia. Ja sieltä nilkoilla ylös ja alas. Hyvä. Vähän ravistetaan jalkoja. Tuodaan jalat yhteen. Vähän niiaillaan niitä polvia tonne eteenpäin. Sillä että vähän venyy ne etureidet siinä. Hyvä. Sitten tuodaan keppi tähän näin. Hartioiden levyinen asento. Keppi koskettaa koko ajan vartaloa. Lähdetään tulemaan sieltä tänne alas. Ja sieltä ylös. Sillä että vähän takareisi. Pakara selkä venyy. Sitten kierretään tänne toisen jalan puolelle. Ja sieltä lähdetään tuomaan samalla lailla alas. Ja sieltä ylös. Toinen puoli. Sieltä alas. Ja ylös. Toinen puoli. Aina pikkusen vähän pidemmälle. Jalat ei ihan suorana. Hyvä. Tuodaan toinen jalka tuohon eteen, keppi on etujalan puolella, sieltä vähän tonne ulkosyrjään ja sieltä ylös. Tuntuu vähän enemmän siellä pakarassa. Vaihdetaan jalkaa, toinen jalka eteen. Sieltä tonne alas ja ylös. Hyvä. Pikkusen palautellaan. Tuodaan keppi tähän sivulle. Ja sieltä taas kallistetaan kohti polvea sillä, että se kylki vähän venyy. Ja sitten takaisin. Jos haluaa tehostaa, niin toinen käsi taas tonne mukaan. Lantio taittuu pikkusen tonne sivulle. Toinen puoli. Sivulta, suoraan sivulta sivulle. Huomaatteko puolieroja? Aina tuntuu jompikumpi kylki on yleensä aina vähän enemmän jumissa. Aina venyttelyssä, jos sillä huomaa, että toinen puoli on vähän enemmän, niin sit keskittää nimenomaan siihen kireempään puoleen ja jättää sitä toista puolta vähemmälle. Hyvä. Sitten vähän hellitään vielä sitä selkää, tuodaan keppi tähän ja lähdetään kiertelemään ihan pikkusen ja samalla kallistetaan itseämme tänne alas. Ja taas kierrellään täältä ylös. Pientä kiertoa koko ajan ja samalla kumarrutaan. Ja taas ylös.
Tää on tämmönen aivojumppa haaste samalla, että kierto ja kumarrus samaan aikaan. Hyvä. Piisaa. Tuodaan se keppi tohon vähän eteen. Jalkoja voi vähän leventää. Mennään täältä tonne väliin. Kädet suorana sillä, että se venyy vähän täältä leveästä selkälihaksesta ja olkapään kiertäjistä takaisin ylös. Ja taas tonne alas. Siellä voi vähän puolelta toisellekin vielä vähän kiertää, niin venyy vähän paremmin. Ja sieltä ylös. Hyvä. Sitten tuodaan keppi tuohon sivulle. Vastakkainen jalka tulee tonne eteen pitkälle. Sitten työnnetään sitä sisempänä olevaa lantioa, se kepin puolen lantioa vähän tonne eteen sillä, että se venyy tästä hiukan tästä etuosasta. Toisinpäin. Just. Ja sitten työnnät oikeata lantioa eteen. Just. Vaihdetaan puolta. Pitkä askel. Sisempi lantio tuolta kierretään tuonne eteen. Vähän painetaan, että se venyy tästä etuosasta. Sitten tehdään vielä, tuodaan keppi tähän, nostetaan toinen polvi ilmaan ja avataan tuolta auki. Toinen puoli. Yritetään pitää lantio paikalla, ettei se lantio kierry, vaan pelkästään se jalka kiertyy tonne jalkaisin. Edestä ylös, sivulle ja alas. Hidas kontrolloitu liike. Varovasti, varovasti. Hyvä. Sitten vähän ravistellaan jalkoja. Tuodaan keppi tähän eteen rinnalle. Vähän leveämpi. Toinen jalka on vähän edessä. Täältä työnnetään ylös ja mennään tonne väliin. Ja sitten sieltä alas takaisin. Tosta ylös. Sinne väliin, että keppi menee tonne taakse. Ja sitten taas väliin. Hyvä. Tuodaan tohon niinku peukalot pystyy, keppi tohon väliin näin. Painetaan peukut siitä siihen kiinni. Täältä alhaalta ylös ja alas. Vähän voi leventää otetta vielä. Kädet on suorana siitä ylös. Tuntuu vähän enemmän olkapäissä ja olkapään etuosassa. Hyvä. Keskeltä keppiä kiinni. Ei sivulla eikä edessä, mutta tuossa 45 astetta lähdetään vähän kiertelee. Vaihdetaan puolta. Kattokaa vähän, ettei kaveri osu nokkaan keppi sinne. Ja vaihdetaan puolta. Vaihdetaan puolta. Hyvä. Tuodaan keppi tähän eteen. Rullaillaan sitä oikein isoilla liikkeillä, sillä että se vähän venyy tästä käsivarren etuosasta. Kyynärpäät ihan suorana. Hyvä. Tuodaan keppi tänne selän taakse. Ote on tällä lailla auki. Kädet on auki päin. Sitten varovasti tästä lähdetään, kädet on auki päin. Näin päin just. Vähän leveämpi ote vielä. Sieltä varovasti nostetaan tonne taakse niin paljon kuin tuntuu vähän siinä olkapään etuosassa ja hauiksessa. Sitten sieltä takaisin.
Näin päin kädet. Auki. Ei näin, vaan just näin. Toisinpäin. Joo. Yes. Hyvä. Vähän ravistellaan niitä käsiä hiukan. Otetaan keppi tähän eteen, vähän levennetään jalkoja ja sitten ihan puolelta toiselle semmoista, ottakaa vähän tilaa just tosiaan enemmän ja sieltä puolelta toiselle. Rentouttavaa kevyttä pientä kiertoa. Sitten tehdään pientä melontaa puolelta toiselle. Oho. Hyvä. Sitten hartia yläosa aktivoidaan sillä, että otetaan hartian levyinen ote tosta. Keppi on koko ajan kiinni kropassa. Kyynärpäät nousee tonne, vedetään se ton leukaan kiinni ja sieltä alas. Voi taas toinen jalka olla pikkusen edessä. Leukaa ja sieltä alas. Kyynärpäät kohti kattoa koko ajan. Hyvä. Vähän pyöritellään harteita. Sitten vielä tasapainohaaste sillä lailla, että otetaan pieni askel eteen ja vähän kapeammaksi niitä jalkoja. Sillä lailla, että pikkusen tasapaino jo vähän hakee. Otetaan miekasta kiinni. Katsotaan koko ajan sitä tappia, mikä tuossa edessä on. Ja lähdetään tuomaan sitä miekkaa tuonne sivulle. Pidetään tasapaino koko ajan. Hidas liike. Sitten toiselle puolelle. Sitä voi oman maun mukaan vähän kaventaa koko ajan, että se olisi haastavaa koko ajan se tasapaino siinä. Jos on ihan liian lällyä, niin sit voi ottaa normaalin askeleen eteen ja nousta pikkusen kantapäät ilmaan sieltä. Ollaan vähän niin kuin varpailla. Ja sitten lähtee kierto taas. Mahdollisimman pitkälle sinne. Voi vaihtaa jalkojen puolta aina välillä. Hyvä. Vähän ravistellaan. Pikkusen voi hytkyä siinä vähän puolelta toiselle. Sitten tehdään vielä pieni hengitysharjoitus tähän loppuun. Jokainen tekee omaan tahtiin. Silmät kiinni. Lähdetään hyvässä ryhdissä tästä näin niin. Nenän kautta sisään 4 sekuntia. Pidetään se hengitys 6 sekuntia ja suun kautta ulos 7 sekuntia. 4, 6 ja 7. Eli nenän kautta sisään silmät kiinni 4 sekuntia. Pito. 7 sekuntia. Anteeksi, oli 6, 4, 6, 7.
Kerta vielä. Hyvä. Se oli semmonen päivän avaus.